Kuvailin tuossa teille vähän sitä pakarajumppaa ja ajattelin laittaa nyt tähän postaukseen sitten sitä. Eli tuon pakarajumpan, mikä tässä seuraavaksi sitten nähdään, niin sen teen aina jokaisen treenin alkuun. Ihan siitä syystä, että saa sinne pakaralle vähän jotain aktivaatiota, kun sitä ei siellä muuten tunnu olevan. Ja sen voi tehdä siis ihan niinäkin päivinä, kun on yläkroppatreeni, niin saa sinne sitten vähän frekvenssiä enemmän sille pakaran alueelle. Ja jospa homma lähtisi myöskin toimimaan, eli toivottavasti se pakaran aktivaatio sieltä alkaisi pikkuhiljaa nyt löytyä. Ja olen ehkä muutamissa liikkeissä huomannut, että saa kovemman puristuksen tuonne takalistolle. Ja oletettavasti se silloin myöskin toimii. Mutta vielä on muutama viikko tuota treeniohjelmaa jäljellä, niin katsotaan ja sitten jatketaan vielä vähän samantyyppisellä ohjelmalla tähän perään. Näin on Heikki mulle sitten lupaillut. Tänään olen siis tämmöisen selfie-tikun varassa, koska kolmijalka oli lähtenyt tuonne Jonin mukaan luultavasti, niin sen takia näyttää vähän hauskalle tämä video nyt sitten. Ollaan täällä meidän valmennushuoneessa. Tämä alkaa olla nyt valmis. Katsokaa, siellä ne on karnevaalitunnelmaiset ihanat jutut. Minä teen aina yleensä sitten täällä töitä, koska täällä on niin ihana värikästä. Ja täällä on bling blingiä, kuten huomaatte. Oho, mitä? En mä osaa suunnata tätä. No, ei se mitään. Ja hirveän moni on kommentoinut mulle nyt sitä, että oletpa sä laihtunut, näytät hyvältä ja niin edelleen, niin voisin vähän avata ehkä tuota prosessia. Eli tämä homma ei nyt ole tullut tässä niin muutaman viikon aikana minun elämääni, että rasvaprosentti on tippunut ja se ei ole tullut sattumalta. Mulla on ylipäätänsäkin tästä niin kuin aineenvaihdunnan aktivoinnista taustaa siitä, että mä oon yrittänyt purkaa sitä säästöliekkiä, mitä mulla on, niin varmaan vuodesta 2014. Ja nyt tänne tulee joku. Tänne tulee Hanski! What? Ei mitään, mä menen pois. No me. Hanski meni pois. Mä oon nyt tehnyt aineenvaihdunnan aktivointia 2014 vuodesta ja purkanut säästöliekkiä ihan aktiivisesti. Nyt sitten tällä hetkellä mun kroppa on siinä tilanteessa, että sitä rasvaakin palaa, kun treenaa fiksusti ja treenaa ylipäätään säännöllisesti ja sit syö myöskin säännöllisesti ja fiksusti. Ei ole ylimääräisiä herkkuja siellä sun täällä, vaan että ne on suunnitelmallisia päiviä, milloin niitä herkutteluja sinne tulee. Eli en ole todellakaan kieltäytynyt mistään sokerista kokonaan tai muuta. Tykkään sokerista edelleenkin, joten siksi en siitä halua kieltäytyä. Ja ylipäätänsäkin tämä mun elämäntilanne sallii nyt tällä hetkellä tällaisen elämäntyylin, että nämä treenit pysyy mun elämässä näin säntillisesti ja ravinto on säntillistä. Et joskus vaikka jos ajatellaan vuosi sitten, niin mulla oli niin paljon stressiä tästä meidän Optimal Performance Centerin perustamisesta, niin silloin en olisi kyllä voinut kuvitella, että olisi vielä siihen päälle lähtenyt jotenkin tosi aktiivisesti vielä niin kuin, kehon koostumusta muokkaamaan. Eli sillä tavalla kannattaa myöskin huomioida aina tuommoisissa projekteissa, että ne vaatii sitä efforttia, sitä on pakko olla silloin siellä käytettävissä. Ja niin, että se ei muodostu stressitekijäksi. Et laihduttaminenkin tai kehon koostumuksen muokkaaminenkin, niin se voi olla tosi iso stressitekijä sinne elämään, jos siihen ei asennoidu oikein, jos siitä tulee itse semmoinen niin kun elämän koko tarkoitus, jos sille antaa liikaa painoarvoa, jos sitä tekee väkisin, niin silloin homma ei tule onnistuun, tai saattaa ehkä onnistua hetkellisesti, mutta sitten jossain vaiheessa tulee sitten romahdus ja palataan takaisin sitten entiseen. Ja totta kai niin ylipäätänsäkin nämä mun elämäntavat ja muut, niin mä oon 2006 vuonna aloitin salitreenaamisen
Ja siitä asti mä oon oikeastaan harjoitellut näitä kaikkia mun elämäntapoja ja miettinyt myöskin sitä, että mitä mä loppujen lopuksi tällä kaikella haen ja mitä mä haluan ja niin edelleen, minkälaisen elämäntyylin mä haluan, koska se, että jos haluaa, että mitä paremmassa kunnossa sä oot fyysisesti, niin sen enemmän sä joudut siihen tosiaan sitä efforttia laittamaan. Ja sitten, että mikä se on semmoinen niin kun kunto, mikä on fiksua ylläpitää niin, että mä voin nauttia elämästä, eikä niin, että mä oon semmoisessa jossain ihan älyttömän kireessä kunnossa ja sitten mä joudun kieltäytyä kaikista jutuista ja pidemmän päälle se ei ole myöskään terveellistä, eikä henkisen hyvinvoinnin kannalta terveellistä. Mutta tällaisia ajatuksia tällä kertaa. Tämä meni vähän tästä pakara-aiheesta ohi, mutta mennään nyt itse siihen pakaravideoon, niin pääsette sitä sitten testailemaan. Moikka vaan kaikille! Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin tilaa tää kanava tuosta alta, niin et jää sitten mistään tulevista videoista paitsi. Nähdään taas ensi kerralla. Moi!